siitä se lähtee. Oi. Topi otti jo vähän tuollaisella pienellä kylkikosketuksella yritti ohittaa, mutta ei mennyt vaan. Mäkelä nappaa siellä jossakin jälkimainingossa itselleen kakkospaikka. Tällä kertaa Mäkelä ei toimi täällä voltteja lähdössä. Okei, siinä oli perään ja kaveria odottaa ja päästi vielä edelleen, eli sitten mitään herättestä. Kyllä ykköä, että joudutaan vähän helposti vielä puuduttu. No niin, katsotaan sitten tämä kärki 30 kohti. Tässä oli muita taisteluja. Se kärki 30 tuolla nyt ajaa aika tasaisessa leffassa. Ylinen kilvoittautuu vielä niin porukkaa. Heikkilä, Mäkelä, Tervo, Ylinen. Sitten tulee Saarela. Neljäksi pisteitä se oli kyllä ja Palonen ollut sitten toisessa päässä leffaa. Ja näin tulee Heikkilä tyynäytö, Mäkelä, Tervo, erot ei juurikaan muuttunut ja Ylinen on ehkä saanut hieman kiinni kaikkia. Ehkä yhä Rankkusen. Onko seuraava kierros, miten se menee? Kysyykö isännillä tahti samalla vai ei? Mäkelä, Heikkilä, Tervo ehkä nyt tähän jäänyt. Ylinen jäänyt vähän enemmän. Sillä oli pikkasen hankala toi keskipöydä tai takapöydän ylitys. Tuntuu, että jotenkin lähti huonosti. Ja talousauto putosi tuosta sillalta. Ei lähde vastakarvaan. Katsotaan tuo talous. Joo, se ei rekisteröinyt sitä, eli meni ihan ok. Heikkilä, nyt on Tervo saatu Mäkelää vähän kiinni. Katsotaan, rupeeko kohta haastamaan. Nyt Mäkelän auto tää näyttäisi todella paljon paremmin kuin edelliset. Nyt ei näytä sellaiselta rantoutuneelta toi ajaminen. Niin ei tosi tasoinen varmasti ja sosiaalisen helpommin toi ajokin. Tervo teki sen verran virhettä, että Ylinen meni jotain ohi. Nyt sitten Tervo joutuu haastamaan tätä Ylistä, joka on kolmantena. Mäkelä toisena. Ja Tervo hakee siinä ahnasti paikkaa, että pääsisi jotenkin Ylisestä ohi, mutta Ylinen osaa olla tiukka linja siellä, ei paljon sillä ole. Ketulkontteilla. Heikkilä menee ja menoja. Nyt näyttää siltä, että nyt on isottu. Ja minuutti 45 sekuntia jäljellä tätä finaalia. Heikkilä menee siellä. Sitten tulee Mäkelä linjan yli. Ylinen, Tervo. Tervo taitaa olla viime vuoden talvisarjan voittaja. Ja Ylinen tekee nyt ison virheen. Ollaan paljon aikaa, tippuu neljänneksi, ei kuitenkaan enempää, mutta Tervo pääsee kyllä nyt turvallisesti kolmospaikalle. Mäkelä on jäänyt tämä erän tasaisen varmasti, ei minkäänlaisia ylimääräisiä temppuja. Samoin Heikkilä. Aivan todella puhdasta ajoa näillä kahdella herällä. Kiitos, ne ovat siellä 1 ja 2. Sitten siellä on vähän Saarelan ja Palosen välillä on tuossa häntä päässä vähän taistelua. Palonen yrittää Saarelasta löytää odotuspaikkaa. Hän näytti pomottelee autoa siellä vähän reunaisteisiin. Oskanen tuntuu olevan tuo auto vähän laissasti kääntyvä. Ekotukea sillä on. Ei paljon jotenkin näkemään, että sillä on se pitää tuohon. Oikosyrittäjä 30 sekuntia jäljellä, eli ainakin 1 tai 2 kierrosta. Sillä Palonen hakee Oskarista ohitus ja meneekin ohi, ei! Vierekkä hyppyrissä, ai, Palonen sai siinä siipensä. Nyt taitaa käydä niin, että Oskarin pääsi karkuun. Viimeinen hyvä yritys, harmi, että se pääsi noin. Otetaan 5 sekuntia. Heikkilä maali,
voittoisesti vastaan finaalinoiton Mäkelä Kimmo Samu kakkospalta ja Tervo Tommi